Tykky-hankkeessa kehitettiin työpaikkaohjausta tukea tarvitsevan opiskelijan näkökulmasta. Työpaikkaohjauksen sivulta saat tietoa ja työkaluja siihen, miten voit toteuttaa laadukasta työpaikkaohjausta ja kehittää työpaikkaohjaamisesi osaamista. Sinulla on 7 ratasta, joihin on koottu tietoa työpaikkaohjauksesta. Työpaikkaohjaajan rooli on keskeinen opiskelijan perehdyttämisessä ja työelämästä syntyvän mielikuvan muodostamisessa. Hankkeen kehittämistyön tuloksena oivalsimme, että koulutamme tällä hetkellä tulevaisuuden työpaikkaohjaajia. On tärkeää, että jo opintojen aikana opiskelijat saavat valmiuksia toimia tulevaisuudessa työpaikkaohjaajina sekä ymmärtävät työpaikkaohjaajan roolin merkityksen. Hankkeessa työpaikkaohjaajille luotiin oma osaamismerkistö. Osaamismerkki on joustava, digitaalinen tapa hankkia ja todentaa osaamista. Työpaikalla järjestettävään koulutukseen valmistautuminen tehdään yhteistyössä. Saat tietoa huomioitavista asioista työpaikalla järjestettävää koulutusta suunniteltaessa. Perehdyt myös siihen, miten työpaikalla oppimista järjestetään ja kuinka oppilaitoksen kanssa tehdään yhteistyötä. Työpaikkaohjaajan tehtävä on tukea opiskelijan oppimista työpaikalla. Yhdessä opiskelijan ja oppilaitoksen kanssa suunnittelet opiskelijan työelämässä oppimista ja perehdytät häntä työpaikan käytänteisiin, työyhteisössä toimimiseen ja työtehtäviin. Palautteen antamisen ja osaamisen arvioinnin taidot ovat tärkeitä työpaikkaohjaajalle. Niiden avulla opiskelijasta kehittyy tulevaisuuden työntekijä. Tykky-hankkeessa on kehitetty malli opiskelijalähtöisestä työpaikkaohjauksesta. Ting-linkistä pääset tutustumaan siihen, miten koulutamme tulevaisuuden työpaikkaohjaajia laadukkaasti. Kaiken perustana on yhdessä opiskelijan kanssa laadittu henkilökohtainen osaamisen kehittämissuunnitelma. Laadukas työpaikkaohjaus koostuu ymmärryksestä, työpaikkaohjauksen merkityksestä, yhteistyöstä työpaikkojen kanssa, digitaalisuuden ja työelämätaitojen hyödyntämisestä oppimisen ja yhteistyön tukena. Laadukkaassa työpaikkaohjauksessa tulee ottaa huomioon yhteistyössä toimivien mahdolliset tuen tarpeet sekä osata tukea ja ohjata yksilöllisesti. Työelämätaidot ovat yhteinen asia. Tykky-hankkeen aikana kehitettiin työelämätaitoja tukevaa oppimismateriaalia ja osaamismerkki. Tutustu materiaaliin, osaamismerkkiin ja työelämätaitojen pelillistämisvinkkeihin Tinglin kuvasta. Työpaikkaohjaajan, opiskelijan ja oppilaitoksen yhteistyöllä saadaan aikaan onnistumisia. Parhaimmillaan työntekijät ja työpaikka kohtaavat.